Sitten on puhelinkin tässä välissä nyt soi. Morjens morjens ja tervetuloa Jims YouTube-videot. Hashtag. Kyllä, olemme tänne taas kokoontuneet näiden näyttöruutujen äärelle seuraamaan seuraavaa unboxausta ja tälläkin kertaa kyseessä on taas näytön paikka ja katsotaanpa heti alkuun mikä on kyseessä. Siitä löytyy tällainen pienikokoinen, ei se nyt niin pieni ole, Nekin 34-tuumainen ultrawide-näyttö ja kurkkaamme nyt sitten taas kerran, että mitä paketti on syönyt ja sen jälkeen tarkastelemme tuotetta hieman lähemmin. Mutta nyt itse avaukseen ja siihen tarvitsemme puukon. Pistetäänpä se kyleelleen, niin täältä näkeekin, oho sinne putosi taas jotakin. Ensi alkuun löydämme seuraavaa. DisplayPort-kaapeli, HDMI-kaapeli, EU-virtajohto, 2,5 millin uros-johto. Tämä selvinnee myöhemmin, mikä on tämän funktio. USB-johto, energiatodistus sekä installation, eli siis setup manual, eli asennusohjeet. Siinä oli tällä kertaa nyt sitten nämä pääasiassa johdot. Ja nyt käymme itse näytön pariin. Suosittelen käyttämään lattiaa tai toista henkilöä suurikokoisten laatikoiden purkamisessa. No niin, sellainen näyttö sieltä nyt sitten putkahti esille. Ja tosiaan kyseessä on Nekin Nekin EX341R-näyttö. Ja siitä kun ruvetaan nyt sitten tarkastelemaan ulkonäöllisesti tätä näyttöä, niin etuala on suhteellisen simppeli, mukavan simppeli. Siinä on jätetty ei kovinkaan suuria reunoja tänne, niin kuin erillisiä reunoja täällä reunoilla sekä yläosassa ja alareunassa sitten tämmönen tumman harmaa isompi palkki, mistä löytyy sitten merkki tuolta vasemmasta kulmasta. Keskellä näyttöä on 2 sensoria, mitkä sensoroi sitten tuota valoisuutta ja sen mukaan säätelee sitten näyttöä. Sitten kun kurkkaamme nämä täältä reunasta löytyy sitten namiskat, mitkä täältä ei nyt löydy mistään erillisiä namiskoita. Nämä on hipaisukytkimet, mitä oletettavammin sen näemme tässä kohta puoliin, kun lyömme tämän näytön tulille. Täältä löytyy input, mistä valitaan sitten mistä lähdöstä kuvaan tulee tai näyttöön tulee kuva. Menuvalikko, menunuolet. Sitten on, tässä oli resetti tai kuvassa toiminta, virtanappi sekä virtavalo. Siitä kun kurkkaamme tätä takapuolta, noin niin, siinä se nyt sitten on. Siitä löytyy jalka, mikä on korkeussäädettävä. Siinä on pieni, tai itse asiassa pieni vähän suurempikin kokoinen johtokouru, mihin saa sitten johdot vietyä mukavasti tästä näytön jalkaa pitkin siististi. Näytössä, kuten jo korkeuden säädön mainitsinkin, lisäksi löytyy kallistuksen säätö, aika laaja kallistuksen säätö ainakin tänne päin, sekä sitten tämä pyörimisominaisuus. Löytyykö kallistus? Kallistusominaisuuskin näyttää löytyvän. Lisäksi täällä takana on Vesa-kiinnityksille paikat ja muistaakseni tämä on Vesa 100x100. Täältä takaa löydämme seuraavanlaisia liittimiä, liitoksia, lukeja, kytkiä, portteja. Täältä löydämme virtajohdon. Tältä puolelta kun luettelemme, niin meillä on HDMI 2, HDMI 1, DisplayPort in, DisplayPort out. Sitten on Control Sync in ja Control Sync out. Sen verran sitten mainitsakoon tosiaan tuolla on DisplayPort out, eli tähän voi sitten kytkeä suoraan toisen näytön kiinni ja sitten sitä kautta sitten viedä kuvan seuraavalle näytölle. Ei tarvitse kytkeä erikseen tietokoneeseen tätä toista näyttöä. Ja sitten on tämä Control Sync, mikä oli se pieni johto, mikä tuo unboxauksessa tuli vastaan. Tämä on sitä varten, eli jos on useampi näyttö, mikä tukee tätä Control Syncia, niin pystyy tämän yhden näytön valikoiden avulla sitten säätämään joko samaan aikaan tai yksitellen näiden muiden näyttöjen ominaisuudet siinä samalla. Toiselta sivulta, kun saan tämän nyt jotenkin näytettyä sinne päin, pöytäkin liikkuu.
Löytyy sitten lisää liitäntöjä. Meillä on siellä 3,5 mm kuulokeliitäntä, 4 kertaa USB-portteja ja kaksi USB-B-tyypin portteja, millä sitten kytketään kone kiinni tähän näyttöön. Ja löytyypä tässä vielä sitten ominaisuutena Display Sync Pro, eli kun näihin liitetään, voi liittää tuohon kone 1 ja tuohon alempaan sitten kone 2. Ja sitten pystyy käyttämään KVM-switchinä eli KVM-kytkimenä tätä näyttöä, jolloin voi sitten kahta eri konetta ohjata samalla hiirellä ja näppäimistöllä. Näiden valinnat sitten onnistuvat tuolta input-nappulan takaa. Mutta nyt on sitten aika lyödä tämä näyttö tulille. Niin, siinä näyttö nyt sitten komeilee päällä ja ensi alkuun voidaan tässä nyt sitten hieman kertoa. Eli kyseessä on 34-tuumainen ultrawide-näyttö, kaareva ultrawide-näyttö. Ja kaarevuus on tässä lukua 1800R, joka on about tämän verran, eli siis ja 1800R. Hän tuli siitä, että kun näyttöjä jatketaan tästä ympyräksi asti, niin ympyrän kehäksi, kun säteeksi tulee 1800 milliä eli 1,8 metriä. Resoluutio 3440 x 1440. Paneelina on Samsungin SVA-paneeli, eli kontrastia pitäisi löytää yllättävän paljon. Hertsiä tarjolla on 60 hertsiä. Kurkataan nopeasti, mitä täältä valikoista löytyy. Meiltä löytyy tuosta menu, klikataan auki. Täältä löytyy mukavasti, tämä näyttää täällä alareunassa sitten, mitä mistäkin napista tapahtuu. Ei tarvitse sitten arvailla, vaan siinä suoraan lukee, vaikka ne nyt on melko selvät, mutta on left, right, down, up ja niin edelleen. Sieltä löytyy ensi alkuun brightness, contrast, tutut kuvansäätöasetukset, muuta näytön säätöasetuksia. Sieltä löytyy ilmeisemmin erilaiset profiilit, äänenvoimakkuudet, multipicture eli useamman kuvan säädöt, USB-säädöt, OSDn tämän on-screen displayn, eli siis tämän, missä nytkin selaillaan, niin tämän asetukset, useamman monitorin asetukset, säästö, dataa, mistä näkee kuinka paljon on säästetty ekomodessa ja sitten on näytön yleiset tiedot, eli suhteellisen kattavat asetukset löytyy tästä kyseisestä näytöstä. Noin, ja onnistuu pelaileminenkin oikein mukavasti tällä näytöllä. Täällä on kirkas kuva ja värit toistuvat hyvin ja oikein kelpo näyttö tähänkin touhuun. Ja tämä ultrawide-resoluutiohan tuo myös mukavasti hieman pelillisiä ominaisuuksia, hieman lisää tuota näkökenttää sivusuuntaan, minkä itse olen ainakin huomannut oikein mukavaksi bonukseksi, kun on tullut pelailtua tämmöisellä ultrawide-näytöllä. Oho, no niin, mennään siitä. No. Noin, me varmaan parkkeerataan tänne pusikkoon nyt sitten ja lopetellaan tässä pikkuhiljaa. Eli kyseessä oli nekin EX341R ultrawide-näyttö ja oikein mukava paketti kyseessä omasta mielestäni. Me palaamme ensi kerralla taas muiden tuotteiden parista, joten se on tältä kertaa taas hei hei!